EU-myytti. EU-asiat eivät liity mitenkään meihin tai kuntiin. Saattaa vaikuttaa siltä, että EU näkyy korkeintaan jossain pienissä asioissa, yksityiskohdissa, kuten vaikka niissä ärsyttävissä nykyisissä muovipullojen korkeissa. Todellisuudessa kuitenkin EU vaikuttaa vahvasti esimerkiksi liikenteen sähköistymiseen ja latausinfrastruktuurin kehittymiseen, eli kuinka paljon niitä sähköautojen latauspisteitä on ja missä. Tai siihen, miten joukkoliikenne Suomessa järjestetään. Vetytalous, uusi nouseva trendi, onnistutaanko siinä vai ei, ja erilaiset investoinnit ja niiden mahdollistaminen. Ja tämä kaikki, mistä EU:ssa päätetään, vaikuttaa kuntien ja kaupunkien elinvoimaisuuteen. Monet EU-päätökset näkyvät siis konkreettisesti kunnissa ja kuntalaisten arjessa. Siksi EU-vaalit ovat myös kuntavaalit.